Heippa, minä olen Seppo Tanhua ja sain suuren kunnian toimia Ultran rajatiedon kirja 2019 tuomarina. Toisetkin tuomarit on olemassa, eli yleisöäänestys on ollut menossa näihin päiviin saakka ja sieltä löytyy sitten yleisön suosikki. Näiden 9 valittavissa olevan kirjan joukosta voittajan löytäminen oli kovan työn takana, vaikka lukeminen itsessään oli valtavan hauskaa, se oli kiinnostavaa ja erittäin avartavaa. Niin valtava määrä uutta ymmärrystä ja käsitystä ja sellaista lohdullista tietoa siitä, minkälaisessa maailmassa me eletään ja kuinka valtavan paljon meillä on täällä näkymätöntä voimaa ympärillä. Tämä oli yleiskuva näistä kaikista kirjoista. Siellä oli hyvin monipuolinen valikoima ja se valinta, jonka mä oon tehnyt, on hyvin fiilispohjainen. Ja täytyy myöntää, että jouduin useamman kerran vaihtamaan mun voittajasuosikkia, kun mä tätä kirjakatrasta luin eteenpäin. Mutta lopulta päädyin kuitenkin yhteen näistä loppusuoralla olleista. Ja voittaja on Pentti Tuomisen Gnosis. Ja tässä kirjassa minua kiehtoi erityisesti se valoisa näkökulma, jonka tämä kirja tuo meidän, voisi sanoa, niin kuin uskontojen historiasta. Historiasta, jossa ei ole tätä niin sanottua uskonnollista elementtiä matkassa. Mä oon tutustunut jonkun verran Raamatun sellaisiin alkuperäisimpiin käännöksiin, joissa ei ole vielä uskonnon patinaa mukana. Tämä yhteys tähän Gnosis-kirjaan löytyi sieltä aika vahvasti. Ja sen yleisidea on se, että meillä on täällä tällainen pyhä ykseys, jossa me eletään, ja että jumaluus on todellakin meissä itsessämme. Tuossa kirjassa on uusia näkökulmia, joita Jeesus aikanaan on tuonut esille. Ja todellakin ihanin puoli on se, että se vapauttaa meidät omasta ja ihmiskunnan syyllisyydestä sillä idealla, että mitään helvettiä ei ole olemassa, vaan että me ollaan kaikki matkalla valoon, me ollaan kaikki omassa vaiheessa ja me kaikki mennään koko ajan eteenpäin ja edistytään tässä miljoonien vuosien kierrossa täällä koko universumissa. Mutta oikein hyvää, ihanaa, valoisaa ja lukuhetkien täyttämää kesää näiden kirjojen parissa. Kiitos, heippa!